2, 3. Turn it up. Huomenta. Tuolla on kahvia. Huuka. Eikö sinun pitäisi lähteä töihin? Hyvää työpäivää. Mä taas kahden. Onneksi mieheni ei tiedä sinusta mitään. Muuten elämäni olisi kurjaa. Voi kamala, kello on niin paljon, se kauhean mies tulee vaan takaisin. Äkkiä mä tulen takaisin kaappiin. Ai hei, kulta. Miten meni työpäivä? Voi hyvänen aika, juppatuntini alkaa kohta. Hei hei. Pablo, rakkaani! Onneksi vaimoni ei tiedä sinusta mitään. Hei jätkä, se on mulle velka. Voinko mä maksaa luonnossa? No totta kai. 85, 235, 285. Kiitos. Kyllä tää luonnossa maksaminen on hieno juttu. Niin on. Mutta eikö mä saakkaan tätä piirakkaa? Totta kai. No niin, kiitos. Ari, mitä Ari? Tää on uskomaton trippi. Aivan sairaan hyvä trippi. Ennen tämmöstä trippiä. Ei oo. Maata. Sä mitään luettavaa. Tuolla jotain. Anna mulle jotain. No. Otetaan. No niin. Ari! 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 Mitä sä kuuntelet? Stappi, stopp. Schnie, stampi. Stappi, stappi, stappi. Stappi. Jahas, päivä. Näin. Täällä oli näitä pyöriä. Joo, tai itse asiassa yksi pyörä tässä enää jäljellä, että tämmönen huippupyörä. Huippujarruilla ja tässä on vaihteita 3 kappaletta. Ja sitten avaimet ruostunut tänne kiinni, niin ei huku. Tarrakka ja kaikki penkkikin hyvässä kunnossa. Annetaan maksaa. 5. Joo, se on kelpo. Nyt on varmaan ottaa tätä pyörää. Hei. Ne on markkoja. Niin onkin. Et sä voi näillä ostaa. Mistä lähtee? No, siitä lähtee kun tuli eurot. Eurot? Mitä euroja? Nämä on euroja. Ei mitään euroja. Markkoja. Mitä mummot? Ei nota markkoja. Et saa pyörää. En saa pyörää. Euroilla maksat. Mä haluun tän pyörän. Euroilla maksat. Mä haluun tän pyörän. Euroilla. Mä haluun tän pyörän. Pyörä jää tänne. Pyörä.
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought. Mä haluan sen pyörä. Mut hei. Olihan mulla näitä euroja. Ei niitä euroja. Se on se dementti, joka iskee tässä iässä, niin riittääkö tämä? Riittää. Tos. Ari! Mitä Ari? Katsottiinko me oikeesti tämmöisessä keida? Ilmeisesti.